No niin, eli tiramisua olisi tarkoitus tehdä ja tässä vähän pikaisesti aineksia, eli kaffia olisi semmoinen 2 desiä. Sitten olisi tällaista rommimauste, aromijuttua mikä onkaan. 5 kananmunaa, savoyardikeksiä, 500 grammaa mascarponea, pikkasen suolaa, maustamatonta tai siis makeuttamatonta kaakaojauhetta ja sokeria, tällä kertaa kookossokeria, koska muuta ei tästä taloudesta tällä hetkellä löydy. Jeps. Seuraava vaihe sitten on jo tehtykin, eli kananmunat hajalle ja keltuaiset toiseen kippoon ja valkuaiset toiseen. Ja sitten tuonne keltuaisten sekaan laitetaan desin verran sokeria. Ja sitten tuonne valkuaisten sekaan laitetaan ripaus suolaa, jota tuli nyt pikkusen liikaa, kun väärästä aukosta. Eli vähän otan pois. Onneksi meni pohjalle. Jes, no ei se mitään. Ja sitten nämä molemmat sekoitellaan vaahdoksi. Valkuainen kovaksi vaahdoksi. Keltuainen ei tarvitse olla ihan niin kovaa, mutta katsotaan hetken päästä miten tulee. Seuraavaksi sitten keltuaisvaahdon sekaan mascarpone ja annetaan pikkukoiralle kippo putsattavaksi, jos onnistuu. Hyvin se käy. Eli tämä sekoitetaan nyt yhteen ja monessa ohjeessa on, että varovasti nostellen, mutta itse asiassa ei tällä ole vielä niin väliä, että kuinka se tehdään, mutta mä teen sen nyt haarukalla. Ja koska tämä on hieman hankalaa kovaa, niin joudun taas pistämään pauselle siksi aikaa, kun suoritan tämän. Nyt on sekoitettu ja sitten sekaan lisäillään tämä kovaksi vatkattu valkuaisvaahto. Ja tässä sitten voi jo vähän varovaisemmin, niin että pysyy se kuohkeus niin enemmänkin niin kuin nostella. Ja tähän voi itse asiassa vaihtaa jonkun paremman työkalun täältä, kuten vaikka tämmöisen, jolla sen nostelee sitten. Mutta jälleen taas laitan pauselle ja hoidan tämän yksin. Nyt on sekoiteltu. Eli näkyy, että on tämmöistä kuohkeaa vaahtoa. Ja eihän se nyt hirveästi vaikuta makuun, että vaikka se vähän lässähtäisikin. Seuraava vaihe olisi sitten keksien kerran. Eli nämä on ihan näitä oikeita tiramisikeksejä. Eli savoyardikeksejä, jossa on toisella puolella sokeria ja sitten toisella ei. Ja sitten otetaan kahvia kylmästä sen takia, että ei ihan kuumaa olisi enää. Ja sinne sekaan sitten lorautetaan pikkusen tätä rommin makua. Aitoa nyt ei satu olemaan. En yhtään tiedä kuinka vahva on, mutta tuommoinen pieni loraus. Oliko se iso? Ja sitten vähän sekautetaan. Ja joudun melkein taas ottamaan kädet vapaaksi, eli pieni hetki. Eli nyt sitten vaan kahvirommi se sekoituksessa pyöritellään ja sokeripuoli ylöspäin. En nyt tiedä mitä merkitystä sillä nyt varsinaisesti on. Osassa ohjeessa on, että hyvin nopeasti, mutta liian nopeasti tehtynä niin on onnistunut saamaan, että ne keksit jäi sitten aivan kuiviksi. Ja se ei tosiaan ole hyvä.
Eli näitä vaan pyöritellään täällä kahvissa, niin että se nyt vähän ainakin saa sitä makuakin sinne mukaan. Ja sitten asetellaan sen, minkämoinen kippo sitten onkin, niin pohjalle. Ja voi vähän miettiä, että tekeekö pari kerrosta vai yhden kerroksen vaan noita keksejä. Riippuu vähän kiposta. Tuohon olen kerran tehnyt tähän omaan keksien kippoon tuli esimerkiksi hyvin 2 kerrosta. Tässä näyttää, että tähän nyt saattaisi tulla semmoinen yksi kunnon ja toinen on vähän ehkä vajaa kerros, mutta katsotaan. Eli siellä olisi nyt yksi kerros valmiina, ja koska tosiaan noita keksiä jäi, niin laitetaan tämäkin sitten 2 osassa. Eli tätä nyt sitten lapataan täältä puolet suunnilleen nyt sitten laitan, kerran jäi lisääkin, niin päälle vaan. Jos haluaa ja tuntuu sille, niin tähän voi myös niin kuin päälle sitten, jos tuntuu, että ne jäi liian kuiviksi, niin myös lisää vielä laittaa. Tein itse asiassa, pöydällekin voi laittaa. Tein itse asiassa kerran tuosta, en löytänyt millään, näitä on vähän vaikea löytää näitä aitoja keksejä, niin tein ihan perus jostain, olikohan jotain sitruunakakkua tai jotain tällaista kuivakakkua. Sehän imi tosi hyvin nestettä ja siitä tuli parempi kuin sitten kerran, kun tein tästä ihan aidosta kekseistä, koska niistä tuli tosi kosteita. Ja mä ainakin maulta tykkäsin enemmän. Mutta tästä vaan sitten heitellään tätä vaahtoa päälle. Ja mä taas laitan hetkeksi pauselle, niin saan leviteltyä tämän tähän sitten tasaisesti tai puolet tosta noin. Palataan hetken päästä. Eli semmonen nyt olisi 1 kerros siinä tehtynä. Ja sitten lähdetään kasaamaan seuraavaa. Tosiaan noita nyt on tommonen hieman vajaa määrä, että katsotaan kuinka nämä tänne sijoitellaan. Tasaisen epätasaisesti todennäköisesti. Noin. Täällä tuoksuu rommi. Kahvihan tietenkin pitää olla vahvaa kahvia. Ei mitään litkua. Ja sehän nyt ei haittaa yhtään, vaikka on vähän mennyt paketissa muusiksi, koska nämä nyt joka tapauksessa menee suussa muusiksi. Mutta noin. Ja vielä muutama pala. Ja sanottakoon tässä, että tuo vaahtohan nyt on sitten vähän normaalia ruskeampaa ihan sen takia, että oli kookossokeria eikä tavallista, joka on siis samanlaista kuin käyttäisi tätä intiaanisokeria tai jotain. Se on maultaan vähän eri, mutta voin sanoa, että kun vaahtoa tein ja tietenkin sitä pitää vähän maistella, niin jo ihan se keltuais- ja sokerivaahto oli yllättävän hyvää, kun siinä oli se oli vähän semmoista kinuskimaista, eli tämä on nyt vähän semmoinen niin kuin kinuski tiramisu, mutta ei ainakaan vielä lainkaan paha. Ja vaikka valkuaisvaahto maistui aika suolaselle sattuneesta syystä, se ei taas enää ollut yhtään tuossa, kun on sekoitettu kaikki yhteen, niin ei lainkaan paha. Nyt sitten tämä loppu kipataan tonne päälle, mutta mä tarvin taas 2 kättä, joten laitetaan pauselle siksi aikaa. Eli nyt se kipattu siihen se loppu. Sitten vaan levitellään tähän.
päälle. Ja näköjään oli aika hyvän kokoinen kippo. En oo hetkeen, tai suoraan sanottuna varmaan yli vuoteen tehnyt, joten meni vaan arviolla, että paljonkohan, tai että minkämoiseen kippoon tehdä, paljonko tuleeko tuosta määrästä. Elikkä joo, tähän tyyliin. Ja tämähän tietenkin pitää nuolla itse. Ja koiralle voi toki antaa kipon. Ja katsoa onnistuuko. Ei onnistu. Joten Dogilla on antibioottikuuri meneillään, koska sillä on anaalirauhasvaivoja ja tämän takia on lampunvaristin päässä. No niin, maistuuko nyt? Kyllähän toki. Ja yksi vaihe on vielä ton kaakaojauheen päälle ripottelu ja siihen taas menee 2 kättä, joten pieni paussi. Joo, ja note to myself ja vinkkinä muillekin, ei kannata käyttää tällaista teehen tarkoitettua, koska tämä on pikkusen turhan pieni ja varsinkin jos sen täyttää yhtään täydemmäksi, niin käy sillä lailla niin kuin minulle, että myös noita kokkareita pääsee tippumaan ohi. Mutta eihän se mitään. Eli kunnon kerros kaakaojauhetta, nimenomaan maustamatonta, niin eikä makeuttamatonta, niin kruunaa kaiken. Ja ei tosta nyt paljon näy, kun ei niitä keksiä niin reunalla ole, mutta se olisi siinä. Ja nyt sitten se pitäisi saada jääkaappia mieluiten vähintään 2 tuntia, ja jos vaan pystyisi odottamaan, niin saisi olla vaikka vuorokaudenkin, mutta todennäköisesti ei pysty. Se oli siinä. Elikkä eipä muuta kuin kiitoksia tästäkin vähästä.